Siinä on sitä Trumpin aitaa nyt sitten oikein reiruhu. Se on saanut tällaisen aidan nyt tehtyä sitten, että ihan hyvä veto. Hyvin se onnistui tekemään jotakin. Yes. Mut täällä on hyvä meininki ollut. Kauhean iloinen on kyllä tästä kaikesta. Tää on ollut ehkä hienoimpia reissuja, mitä ikinä on tehnyt, ja opettavaisempia ja kaikkea mitä nyt on ollut. Tuntuu, että nyt on eletty niinku täysillä omaa unelmaa. 18 päivää, 10 tuntia ja 13 minuuttia. Mut joo, nyt Jeffin räntsille yöksi ja hoitamaan kaikki hommat. Huoltohomma kuntoon, vähän ehkä suihkua kaipaa tää. Kaikki vähän päin vittua, mutta ei se mitään. Kaikki on hyvin. Just put you guys in the trailer and have you just hold on for a little while. Fucking roads turning. Fuck. Wonder what that approach. All right, here's a big one. This big. Taas on tullut pikkusen vettä. Huomenta ja päivä on se, että mulla ei oo kiireellä mihinkään. Joo, tuli tänne Jeffin bike ranchille yöksi. Illalla oikeastaan siinä istuskeltiin vaan ja juteltiin ja hölteltiin kaikkia juttuja. Ja täällä on siis kaksi tällaista mä en nyt oikein tiedä kuin pimeällä tänne tultiin, mutta se voi majoittautua tällaisia rakennuksia. Tuossa on sitten sellainen niinku päätalo tai päärakennus, missä on keittiö ja kaikki, että voi tehdä ruokaa. Kiva nähdä nyt, mitä täällä oikeesti on. Pimeällä tuli tänne, eikö hahmottanut mitä täällä tapahtuu, mutta nyt voi ottaa iisisti, vitsi tää on siistiä. Toi syövän aamupalaa ja Mä tiedän eilen kun mä tulin sen maaliin, mä olin vähän tokkurasta. Mä varmaan selitin taas vähän mitä sattuu, mutta tää on siis paikka, jonka Jeff niinku se majoittaa ihmisiä tänne ja täällä on ruokaa ja kaikkea, että kun porukka pääsee maaliin Turrivaidilta, niin tää on niinku lähin tällainen majapaikka. Tää on hyvin tällainen bike friendly, welcome cyclist tyyppinen paikka. Ruokaa ja vaatteet saa pestä ja ottaa rennosti. Ja mulla oli ajatuksena aluksi, että mä kuulin, että tää maksaa kuljetus sieltä rajalta tänne ja yöpyminen täällä maksaa $250. Niin mietin, että onpa kallis, että mä ajan pyörällä sitten sen Silver Towniin 200 kilsaa takaisin lähimpään kaupunkiin. Mutta olin mä sitten vähän pikkusen kiitollinen, kun mä pääsin sinne rajalle ja siinä sattui niitä muita olemaan. Mä sanoin, että mä tuun kyllä sinne Jeffin paikkaan kanssa. Että ei. Se oli niin hämmentävä se viimeiset kilometrit sinne rajalle, kun varmaan se adrenaliini alkaa katoamaan tai jotakin ja tajuaa, että pian tää loppuu. Ja vittu alkoi sattumaan niin joka paikkaan. Kaikki jalat oli aivan paskana ja niinku se oli hämmentävä juttu kyllä. Et niin pääsi käymään. Varmasti kun tietää, että se loppuu, niin sitten kaikki laukeaa ja se oli siinä. Ja nyt tosiaan voi ottaa tässä rennosti ainakin tämän päivän hengailla vaan täällä. Ja miettiä mitä sitä sitten on reilu 2 viikkoa vissiin vielä ennen kuin se paluulento on. Niin nyt on niiden lepopäivien aika.
Kyllä se taas hommihin joutui. Yeah, hi, how's it going? Altti vaihtamaan ja Jeffin kanssa sen Hey, you got a Jeppi four-wheel vähän drive? tukivarsia tuossa. Tää pitää kivaa lapuna täällä, vaikka nyt autosta niin kauheasti välitäkään, mutta tietysti kun osaamista on tehdä jotakin, niin kiva olla apuna. Ja nyt kun ei oo ihan kauheasti muutakaan hässäkkään menossa, niin Anyway, what's going on? otettiin sinne uusi tukivarsi tuonne ja vielä pitäisi raidetanko vaihtaa. Se sanoo, että sillä on uusi, mutta tää on mun mielestä kyllä aika käytetyn näköinen, mutta Well, they are. I'll tell you what. Can you just drive down pallonivelet the tuntuu mile olevan kyllä ihan over kunnossa, three, mutta ei siinä kyllä mitään. And just park that you drive in or right? Tällaista New Mexico autokorjaamista. It'll take you 5 minutes. Ja sitten pieni bike check näin loppukisan jälkeen. Ja tämän näköinen pyörä on, kun sillä ajaa 4500 kilometriä eikä pese sitä kertaakaan. Ei oo mitään muuta kuin ketjuihin laitettu öljyä ja alkaa olla vähän pakka muurautunut tuolta sisältä umpeen, vaikka mä oon käyttänyt siis tosi sellaista lientosta öljyä, että se ei oo sellaista paskaa keräävää, mutta kyllähän tämä aika pesu tarpeessa voisi olla kyllä. Ja pyörä toimi hyvin, yksi pinna meni poikki takaa. Mutta se oli 14 minuuttia kun mä vaihdoin sen, se oli sinänsä ihan helppo juttu. Takarengas on loppu, laitoin uuden lähties. Pakka ja ketju oli uusia lähties. Nyt voi olla jokunen venymä tullut tuohon matkalla. Muuten toimi kyllä hyvin. Vähän tuli tuo taistelujälkiä pyörään kyllä kun kynti siellä kivikos vähän, mutta eipä se mitään. Kaikki, no tää laukku hajos. Tää on mun tekemä tää, mä en tiedä mitä mä oon vähän huonosti suunnitellut tämän, koska se alkoi repeämään. Muuten kaikki toimi hyvin. Täällä on pikkasen vois mielenkiintoisia asioita olla täällä, kun tätä alkaa oikein pengastamaan. Siellä saattaa olla eväitä jostakin pari viikon takaa, mutta pistetään nyt vielä luukku kiinni, että ei karkaa asiat sieltä. Ja mitäs muuta? Ongelmia oli sen verran, että Dynamon USB-juttu hajos. Se laturi hajos heti alkumatkasta, huomasin, että se ei toimi enää. Dynamon valon kanssa oli pieni ongelma, koska tää räpsyi jossain vaiheessa siis kotona vielä. Sitten mä avasin tämän ja mä kassasin tämän väärin, niin se valokuvio oli ihan päin helvettiä. Mut mä väänsin tämän lampun tästä näin vinoon, niin sit se tuli niinku keskelle se valokuvio, mutta se ei ollut ihan täydellinen, mutta sen kanssa pärjäs kyllä. Ei oo paskahäävät säät täällä sitten, että tervetuloa vaan. Joka paikka vaan lainittiin. Aamu ja taas tuli muutama kisa ja tänne. Mutta tätä on. On siistiä olla täällä Bike Ranchilla, kun ne tulee jatkuvasti kisaajia. Sitten voi vähän vaihtaa kuulumisia ja jutella niiden kanssa, miten niiden kisa on mennyt. Kaikki on iloisia. Viimeistään tässä vaiheessa, kun pääsee tänne, niin voi olla aika iloinen kaikesta. Joo, toinen päivä kisan jälkeen ja nyt tänne Hatsita Food Marketissa käymään ja tää oli ihan varmaan 1,5 kilsan päässä sieltä Jeffin paikalta ja laiska olo on, saa ollakin. En oo vieläkään oikein saanut ajatuksia kasaan, että mitä mä oikein tekisin tässä nyt muuta kuin että hain sinne vähän juotavaa. Kai mä tänään vielä menen sinne ja lepäilen ja pitäis vähän niitä Jeffin autoon niitä takatukivarsiakin vielä vaihtaa tänään. Katsotaan mitä tästä tulee. Mutta
Mutta kuuma täällä on. Nyt kun on ollut tuolla sisällä, missä on ilmastointia ja levännyt pari päivää silleen, ottanut ihan rennosti. Ja nyt tuli tänne keskipäivän kuumuuteen ajamaan pyörällä, niin on lämmin. Tietysti siihen alkoi vähän tottumaan tossa kun ajo. Et kun oli kuumia päiviä, niin se oli koko ajan pihalla. Niin ei se ollut silleen ongelma, mutta nyt taas kun on vähän tottunut tuohon viileisempään sisäilmaan ja tulee tänne, niin Jeffin Bike Rantsi päivä 3. Vitsi, mä oon juuttunut tänne. Mun piti aluksi olla täällä päivää ja lähteä menee, mutta en mä tiedä. Vähän tällainen olo. Huvittais lähteä liikkeelle, mutta kun ei nyt jaksa. Ei jaksa. Mut joo, voisin vähän tätä paikkaa esitellä tässä, kun tällä hetkellä on muita. Mut tosiaan tää on talo. Tässä on tällainen olohuone, keittiö ja systeemit. Sitten täällä on pyörälaatikkoja, paljon tyhjiä pyöräbokseja. Jeff käy hakemaan rajalta porukkaa. Tulee tänne, syö, juo, lepää, pesee pyykkiä. Sitten pyörät pakataan näihin tyhjiin laatikkoihin ja sen jälkeen Jeff vie ne sitten johonkin bussipysäkille tai mihinkä on nyt sovittukaan. Aivan huikea paikka, kyllä tää on siisti. Ja tuo pihalla tosiaan pihalla on 2 muuta rakennusta. Niissä voi majoittautua. Hengailla vaan. Sitä on siisti paikka. Joo, tässä nyt on 3. päivää vaan hengailtu täällä, niin ajattelin, että jos tuota pyörää nyt vähän alkaa edes katsomaan, että suurin piirtein on kunnossa. Mietin, että pesis sen. Täällä ei oikein vissi mitään kunnon pesuaineita on, niin mä ajattelin, että se on melko samasen. Että jos mä nyt sen vetellä kastelen, niin ei se nyt sitten paljon miksikään muutu. Lähdin taas pienelle ajelulle tänne kaupalle. Raskaita päiviä pyörällä kilometrit kauppaan syömään jäätelöä. Mutta arvakkaas mitä italialainen sanoo. Se oli nyt päässyt maaliin ja se oli tuolla pyörällä ajanut. Tää ei oo mitään gravel-pyöräilyä. Mä rypäsin nauramaan, kun se sanoi se, että sillä oli väärä pyörä, että ei tää oo todellakaan mitään gravel-pyöräilyä. Mä niin sanoa, että mä olen kyllä justiin samaa mieltä, että tää ei oo mitään vitun Etelä-Suomen piparkakkugravelia, mitä ajetaan GP5 silloin, mutta mä päällä, että se ei olisi ymmärtänyt sitä ja mun englannin kielen taito ei riitä ihan selittämään sitä koko hommaa, että mitä mä tarkoitan sillä asialla. Mutta anyway. Hyvä ajassakin maaliin pääsi 20 päivässä. Ei 21 päivää, mitä tässä on. Kyllä mä ajattelin, että mä lähden aamulla liikkeelle. Mä en jaksa olla enää paikalla. Pakko tehdä jotain. Italialainen täällä vaateostoksilla Hatsita Food Marketissa. It's good. It's really good. On maailman laihoin italialainen etsimässä vaatteita täältä, ne on vähän ylikokoisia. Hauska juttu. Joo. Kyllä se on niin huomenna liikkeellä. Huomenna mä lähden ajelulle. En jaksa enää olla paikallaan vaikka väsyttää. Tänään on väsyttämään ihan tolkuttomasti. 2 ekaa päivää kisan jälkeen meni silleen, että ei ollut mitään. Päivät valvoin. Yöt nukuin tietysti ihan hyvin. Mutta tänään piti jo päivälläkin mennä nukkumaan, että se vähän tulee jälkijunas toi väsymys. Eipä se mitään. Täytyy vähän miettiä mihin sitä lähtee. Luultavasti Silversityä kohti. Samia vastaan. Markku tulee yöllä tästä ohi, niin täytyy vähän miettiä. Näkisikö sitä tossa? Ready for safari. Tollaisia vaatteita löytyy Hatsita Food Marketista. Ihan, kyllä mä sanoisin, että ihan siistit vaatteet ne on. You look like Fiesta. I am ready for safari. Yeah, you are. Yeah, Hawaii safari. Yeah. Okay, here. It's boiling. Siinä sitä nyt on. Paljonko maksaa ajaa Tour Divide? Niin
se maksoi mulla 1465 euroa 80 senttiä, eli käytännössä 18 päivää se on 81,43 euroa per päivä. Eli sen verran maksoi ajaa Tour Divide. Ja nyt puhutaan ihan, tää hinta on tää 81,4 euroa on sen hinta, mikä starttipäivästä siihen, että mä tulin maaliin. Et paljon se maksoi, niin päivässä meni ruokaan. Tässä on pelkästään ruoan rahat, tai niinku ruoan hinta, mitä mä käytin päivässä, koska mä en ostanut käytännössä mitään muuta kuin ruokaa. Niin se tuli maksamaan 81 euroa 43 senttiä per päivä. Pelkkään ruokaan 18 päivän ajan. On tää nyt vähän silleen, että tämmöstä on. I'll get into those stickers. I don't want to. Yeah, but it's fun after they calm down. Yeah. You can let them walk up and down your arms. So those are benign. So down here, you know, we have these little tiny spiders. Yeah. And they drink water from your eyes. Fucking A. Well, we're in the desert. Yeah, I guess they need it. If I gotta come to us, I say that to the Germans. All right. I guess. I slept with sticks in my eyes. All right, you guys walk around back. Mitchell here will set you up with the shower, the towels, the underwear. Okay. Can't wait. Nice coat. I'll be back in 2 Yeah, hours. good riding with you. Yeah. I'll be back at Really midnight. fun. Around you. Yeah, exactly. All right. Thanks for pulling me along, mate. Yeah. Seriously. It was cool. Yeah. Cheers. Thanks, man. I'm staying. Yeah. Hope you see you too soon. Yeah. Hopefully. Yeah. Look us up if you come to see. Täällä on vähän elämää. On vähän elämää täällä. No, vituni sun hämähäkki menee tuossa ja äsken meni tohon teltalle, niin joku käärme meni tuosta. Voi vitsi. Mähän en siis tykkää käärmeistä ollenkaan. En sitten vähäkään. Enkä noista hämähäkeistäkään oikein paljon, mutta ei sillä mitään mahda, että niitä täällä on. No, tää on tällaista elämää tää nyt vaan on. Joo, lähden nyt tuota Markkua vasta. Markku tulee vissiin yöksi tänne Bike Ranchille. Tuossa Hatsitan keskustan kohdalla vähän sitä vastaan, niin mukava nähdä sitäkin kyllä. En oo sitä Banffin jälkeen nähnytkään. Toivottavasti olisi mennyt matka. Nämä täällä vaan kulkee. Jaa, kukas se täältä löytyy? Onko se Markku? Onhan se Markku. Mä sain tästä netin, kun mulla hävisi kokonaan netti täällä. Joo. Ei mitään mobiilidataa, niin Ei oo mikään hirveän hyvät netit täällä. täältähän se löytyy. Joo. Täällä on yllättävissä paikoissa. Yeah. Suomalaiset pesiytyy tänne. Yeah. Mitenkä on mennyt? Ihan kivasti. Tässä lomamoodissa aika lailla. Joo. 7 tunnin unia vähintään ja Joo. rauhallista polkemista. Yeah. Maisemien noutteluja ja mä näin, että ei tuli päätöksi, että me pimeällä niin paljon ajaisi, mutta kyllä se aina vääntyy siihen, kun on yhdet päivät. Joo, ja en mäkään kun ihan hirveästi pimeällä ajanut. Sitten yleensä kun tulee pimeä, niin alkaa sataa vettäkin. No se on just näin. Sitten on myös tosi teknistä paikasta. Joo. Ei sitä halua mennä pimeällä minnekään. Niin. Meinaatko tulla tonne Jeffin paikkaan yöksi vai? Voisimme tulla sinne, että saisin tehdä Joo. viikon lataukset huomista varten. On sen verran raskasta ollut nyt tää lämmön kanssa. Joo, on kyllä kuuma. Innostaa ihan liikaa lisää kärsimystä väkisin. Niin on. Mutta ei mitään, mun on pakko sammuttaa tää valo, koska se ottaa vähän häikäistä tää, mutta kun muuten ei tuu kuva, missä sattuu mitään. Mutta kiva nähdä. Pitkästä aikaa Kanadas viimeksi nähty. Sanat mä en ainakaan, mä en näe Ei mitään, mä sammutan nyt tämän. Niin. Yes. Jää hyvä sen aika jo. Zephyrine Bike Ranch. Mieletön paikka, mielettömiä ihmisiä. Toi oli niin siistiä olla 3 päivää tuolla ja koko ajan sinne tuli uusia maalin päässeitä ja jutella niiden kanssa niiden kokemuksia reitiltä ja mitä on tapahtunut. Ja Jeff on hieno mies.
Ja mikä mahdollistaa tosi monta asiaa täällä rajan lähettyvyydessä, koska täällä ei ole mitään. Että jos joku Tour Divide tai Great Divide Mountainbike Roadin ajaa, niin ehdottomasti kannattaa ottaa Zefin yhteyttä kuljetusasioissa ja tulla vaikka päiväksi hengailemaan tänne. Oli melkoinen kokemus. Nyt on tosiaan vaan jatkettava matkaa. Pienoinen tylsyys tuossa iski kuitenkin. Mä 3 päivää tuolla olin ja ihmettelin vaan. Tuli vähän sellainen, että tarvii lähteä liikkeelle. Lähden tästä nyt Silver Cityin. Ajan samaa reittiä takaisin sinne. Ottelen Samia siellä. Sami on tänään lähtenyt Pythonista ja luultavasti nähdään sitten Silver Cityssä. Pikkasen pitää tässä nyt fiiliksiä koittaa kertoa tästä tuli vähän tähän Hatsitan Food Marketiin käymään ja periaatteessa kun mä tästä lähden vaan eteenpäin tai taaksepäin, niin koko ajan menee kauemmas tästä niin kuin periaatteessa kaikesta tästä Tour Divide hommasta. Se matka mikä oli Banffista tänne oli vähän vitun siisti. Ja se, että mitä tässä nyt sitten, ja sitten kun on nyt ollut tuolla Zefin luona hengaillut, niin se on ollut vähän niinku se Tour Dividea vielä koko ajan. Nyt kun mä lähden tästä takaisin Silver Cityä kohti, niin mä menen koko ajan niinku kauemmas tästä kaikesta Tour Divide-fiiliksestä, mikä on ollut. Ja se on haikea juttu. Vaikka toi kisa on nyt ollut ohi jo monta päivää, mutta silti on vähän niinku siinä kuplassa vielä. Siinä kaikessa fiiliksessä pitää on nähnyt kun muut tulee maaliin, tai maaliin, mut siis tonne ja jutellut niitten kanssa miten niillä on mennyt ja kuullut kaikkia hauskoja tarinoita mitä on sattunut. Niin periaatteessa nyt kun mä lähden pois täältä, niin ne jää tänne taakse. Sillä kun miettii, niin mä tekisin sitä saman ihan koska tahansa uudestaan. Jos tällaisia reissuja pystyy tekemään, niin tekisin tän ihan koska tahansa uudestaan. Se on varma. Mut nyt on pakko vaan jatkaa matkaa ja katsoa mitä tulevaisuus tuo tullessa. Joo, 95 kilsaa ajanut tänään Hatsitasta ja ensimmäinen varjopaikka tuli, niin ajattelin, että sen kunniaksi tässä pidän nyt pienen tauon. Ei sillä mikä kauhean kiire ottaisi niin kuin mennä, että tää on sama reitti mitä mä ajoin, tai siis kisassa ajettiin. Ei ole ehkä ihan sama fiilis nyt tällä hetkellä ajaa tätä, vähän sellainen matala liito fiilis kyllä, mutta ei se mitään. Niin se kuuluu ollakin ja se on ihan todellinen juttu, että näin se homma menee, että tekee joku siisti jutun, niin. Siitä seuraa se krapula, ei sillä voi mitään, se on, ja nyt on krapula, ei kiinnosta. Ei kiinnosta silleen tykittää menemään. Yksi pyöräilijä tuossa tuli vastaan, ostin sille vähän juotavaa tuosta kaupasta, mikä tuossa matkalla oli ja se oli kauhean iloinen siitä. Sen kyllä huomasi, että kun itsekin oli vähän iloinen, kun joku antoi Gatorade-pullon, että juoppa siitä kuulen, niin kummasti sellainenkin pieni asia kyllä piristi kyllä itseäkin. Niin ajattelin, että nyt kun on mahdollista tässä, niin teen saman toiselle ja hetken siinä jutskailtiin ja pari päivää sillä oli jäljellä enää rajalle. Mulla olisi joku 50 kilsaa ehkä tästä tonne Silver Cityin ja ajattelin, että menen syömään sinne jotakin. Mä nyt oikein vaan mietin, että mitä mä syön. Mä oikein niin kuin hetken istun ja tilaan vaikka kokiksen ja katon sen ruokalista ja mietin, enkä kysy, että nyt jotain kasvisruokaa mahdollisimman nopeeta ja sitten vielä lopuksi 2 ateriaa ja sitten vielä yksi mukaan. Mut joo, on siistiä, voi ottaa ihan rennosti vaan.
retkeillä. Hengailla vaan. En tiedä menisikö oikein hotelliin enää yöksi. Mutta joo. Ehkä mä tästä nyt jatkan vaan matkaa sinne Silver Cityin. Joo, tässä pääsin tänne Silver Cityin ja kattelin vähän hotellihuonetta. Tuossa oli joku hotelli 40 yö, niin ajattelin, että nyt sen. En jaksa nyt mennä mihinkään pusikkoon. On nyt jotenkin sellainen olo. Tää pyöräilypäivän pakko 125 kilsaa. Mut kuumuus, se on uuvuttavaa. En tiedä miten sitä jaksoa ajaa niin paljon kuumassa. Mut kai se oli kun ehti tottua siihen, kun oli kaikki päivät kuitenkin pihalla ja kova into eteenpäin, niin sittenhän se menee hyvin. Ja se oli tää päivä tässä. Vitsi. Melkoinen hotellihuone. Mut joo. Se oli tää päivä tässä ja nyt mä alan ottaa ihan ihmistä. Saattaa olla, että käyty olla Mäkisellä vielä pyörähtämässä tästä iltapalloa. Nyt on rentoutunut olo. Vaikka siellä Jeffin paikassa oli ihan rentoa olla eikä siinä ollut mitään, mutta kyllä se kuitenkin tää oma rauha ja oma hiljaisuus ja kaikki on nyt paikallaan. Hyvää yötä. Jes, olipa kiva nukkua täällä. Siistiydyttyä vähän aamavärkkikin taas kunnossa, niin ei näytä miltään mopovirittäjältä. Mut joo, nyt ois suunnitelma lähteä syömään vähän aamupalaa, sitten ottaa muutama tunti Samia, että Sami tulee Silver Cityin ja käydä sen kanssa sitten vielä syömässä. Joo, eipä tässä kai muuta kuin eteenpäin. Ja niin vaan lähti päivä taas käyntiin. Kävin tuossa vähän syömässä aamupalaa pikkasen ja nyt oottelen Samia. Se varmaan tunnin päästä on täällä Silver Cityssä, pitää käydä sen kanssa syömässä. Hyvä vähällä sitäkin, viimeksi nähnyt sen Kanadassa. Eipä kun itse asiassa taisi olla muuten jo... Taisi olla tosiaan Montanan puolella, ettei eipäs ollutkaan Kanadassa viimeksi. Joo. Eiköhän Sami sieltä pian tuu, niin pääsee kuulemaan vähän senkin kuulumisia, miten on mennyt. Ja sieltä tulee! Lyhyesti, mikä fiilikset? Hyvin menee. Menee hyvin. Ihan tarkenee. Tarkenee, joo. Täällä on vähän lämmin, kun varmaan 35 astetta. Joo, vähän loppuveneet tuolla viimeiseen siihen vuoren ylitykselle tuli pieni. Meinas tulla aika lailla noutaja siellä iski. Joo. Aika lähellä. Ei mitään, mennään syömään. Joo. Vai et oo syönyt mitään? Joo, Joo. Jutellaan lisää sitten, mutta tästä oli tällaiset hetken fiilikset. Mutta hyvin menee, mutta menkö. Ja ruuat tuli syötyä ja Sami lähtee tästä nyt jatkamaan vielä viimeiset 200 kilometriä maaliin. Ja olipa kiva nähdä, vaihtaa vähän ajatuksia. Vitsi mikä reissu on ollut kyllä. eväät on nyt syöty. Ja lisää pitää ostaa. Samilla oli taas vähän semmonen, että hankala, että kumpaakaan seuraavaa 2 viimeisen kauppaan se ei ehdi enää tänään, että nyt pitää ottaa evästä kyllä matkaan, että jaksaa sitten rajalle asti pyyhkästä. Mut joo, eipä siinä mitään. Huomenna maali. Huomenna maali. Rajalla. Varmaan ehkä. Joo. Täytyy vähän miettiä, mitä me sitten tehdään loppuaika täällä sitten, mutta se on sen ajan murheesi ja ei se mikään murhe on, mutta suunniteltava juttu kuitenkin. Jees, nyt taas homma jatkuu. Samin puolesta eteenpäin ja mä pysyn paikallani. Samin kauppakassivideo, millä Sami vetää viimeiset 200 kilometriä. Tämähän on ostettu sitä. No niin, nyt on Samin kanssa tehty huoltoasema ostokset ja Noi tässä on nyt tyypillinen huoltoasema pysäkki, mitä tällä reissulla tuli tehtyä. Näillä mennään eteenpäin. 80 € per päivä käytät tähän paskaan. Thank you. Mut se on vaan polttoaine. Kyllä sillä pääsee eteenpäin. Ei tää mitään hyvää ravintoa, mutta se on. Tätä tää nyt on. Samilla on vielä
Sulla oli tavoite ajaa tänään vielä, tai samalla silmillä maaliin. Joo, katsotaan nyt. Se alkaa väsyä. Joo. Parisataa kilsaa on tosiaan jatkomatkaa enää jäljellä. Tää on vielä jo pieniä tällaisia välyksiä. Tour Dividelta saattaa tulla pyörää. Tuo on kyllä aika paha välys. Sillä parisataa pääsee kyllä. Toivottavasti. Muita teknisiä vissiin ei ole ollut. Ei paha. Isompia. Vähän ketjuihin, vähän kun laittaa joka päivä öljyä, niin kyllä se kato sillä menee. Joo, kyllä se on. Tää on sellainen pyöräretki, että täällä niinku pyörästä hajoaa kaikki käytännössä. Kaikki kuluvat osat on roskiskamaa, kun maaliin pääsee. Ja paljon on ihmisillä ollut kaikkia teknisiä ongelmia matkan aikana ja ihmetyttää vähän, että miten itsekin pääsi niin vähällä kuitenkin, mutta toki mä laitoin lähti, jos kaikki osat uutta, niin kyllä niillä nyt se 4,5 tonnia pitäisi pystyä ajamaan. Mut joo, nyt Sami jatkaa tästä matkaa ja tsemppiä loppureissi. Kiitos. Kyllä me nähdään. Jees, ei muuten hyvää loppumatkaa. Jees, moi. Ja sinne läks Sami. Joo, Samillakin on tästä viimeiset 200 kilometriä vielä aavikkoa ennen rajaa. Paljon pitää olla juotavaa, kun sinne lähtee. Siellä ei nyt oikein ole tarjolla ihan hirveästi mitään juomapaikkoja, mutta kyllä Sami tosta ihan helposti pärjää tonne loppuun asti. Onkohan toi nyt sitä... No, missä tää nyt toimii? Noin. Fahrenheitia ja mä katsoin, että se on joku 37 astetta. Ei täällä nyt silleen kovin kuumaa. Samilta kyselin vähän, että paljonko sulla oli juotavaa mukana. Sitten sanoin, että joo, joku 2,5 litraa. Kysyin, että pitäisikö meidän vielä pysähtyä vähän hakemaan vähän lisää juotavaa, että siellä on vähän kuumaa siellä aavikolla. En viittinyt sanoa, että se on vähän vitun paahtavaa se kuumuus siellä. Siellä on, niin ei oo varjoa kyllä odottamassa siellä. Että... Mut pysähdyttiin, sitten käytiin vähän hakemaan lisää juotavaa, niin eiköhän se siitä mene. Ja huomenta. Päivä on päivä, kun Sami ajoi maaliin. Vitsi, Sami ajoi, se oli aamulla päässyt sinne rajalle ja vitsi, hieno homma kyllä. Oli se melkoinen. Se on, jos mä en nyt ihan tarkkaan katsonut sen seurantaa, mutta mä uskoisin, että se on ajanut jumalan kautta samalla silmillä sieltä. Se oli pitkän matkaa ennen tätä Silver Cityä lähtenyt aamulla, sitten me nähtiin tässä Silver Cityssä. Ja se lähti ajaa sinne rajalle viimeistä 200 kilometriä nyt. Mä vähän epäilen, että se on vetänyt samalla silmillä. Niin se kyllä itsekin vähän meinasi, että se tulee ajaa samalla silmillä, mutta kova. Tuo kuumuus, sen mä huomasin, että se oikeasti alkaa olla kuuma, kun se alkaa uuvuttamaan ja tulee niin kuin ihan helvetin uniseksi. Et en tiedä, miten se on siellä pärjännyt, mutta kaikki hyvin. Se on Severin bike ranchilla ja meidän pitäisi alkaa nyt miettiä, että mitä me tehdään seuraava 2 viikkoa tähän ennen kotiin paluuta. Tällaista pyörämatkailijan arkea. Hengailla samassa paikassa, minne kaikki muukin kodittomat on. Mun pari päivää ollut täällä Silver Cityssä ja en oo tehnyt oikeastaan mitään muuta kuin vaan ajellut vähän ees taas ja hengailut ja maakoulun puiston penkeillä ja huomannut, että mä oon täällä samassa paikassa koko ajan niinku muukin kodittomat. Mä oon nyt kahden tyypin kanssa aina samassa paikassa. Vittu mitä touhua. Mutta ei mitään, mulla on pakko nyt kyllä lähteä täältä menemään ennen kuin muakin altaa luulemaan kodittomaksi. Suunnitelma on tosiaan se, että Lordsburg on seuraava kaupunki, minne mä tästä lähden. Siinä on 75 kilsaa ja Sami tulee kans sinne ja sitten me tehdään suunnitelma, että mitä me tehdään. Koska tää Silver City on tällainen paikka, että täältä ei pääse bussella mihinkään. Mut sitten Lordsburgista taas pääsee bussella vaikka mihinkään, niin polkasen tänään sinne odottelemaan Samia. Et sit kun se tulee sieltä Hatsitasta, niin
voidaan sitten miettiä, että mitä me tehdään. Eteenpäin. Joo, se on sellainen homma nyt, että Silver City saa jäädä nyt taakse ja mä lähden sinne Lordsburgiin ja oottelen siellä sitten Samia tai en mä tiedä tuleeko se yhtään ihmettä vaikka Samilla siellä ennen mua, mutta tosiaan siinä on 75 kilsaa nyt matkaa, niin lähden nyt ajelemaan sinne ja mietitään siellä sitten Samin kanssa, mitä tehdään jatkossa. Nyt ei tunnu olevan ihan niin kuuma päivä kuin eilen ja tuultakin on vähän, niin mukava ehkä ajaa tänään sinne. Mut reilusti 30 astetta on kyllä lämmin. Mut ei tässä mitään. Nyt vaan taas eteenpäin. Ja ehkä hämmentäviä asioita täällä. Joku on oman tien päähänsä. Mä tän vessapöntöillä sitten tehdä tällaisen hienon käytävän tähän. Kaikkea täällä kanssa näkee hieman outoja juttuja, mutta jos tää on taidetta, niin sitten ihan ok. Mut jos... No joo. Ihan ok juttu. Ok juttu joka tapauksessa. Jees, pääsin tänne Lordsburgiin. Sami tulee tosiaan illalla tänne ja tuota sitten vähän fundeerataan mitä tehdään. Mutta tosiaan oikein pysähdyin katsomaan että kyllä markkinointi on ollut ennemmin helppoa. Oikein tänne yrittää vaan ruokaa katolle, niin se on siinä. On kyllä siistiä näköinen rakennus. Olen täällä Mäkisellä ja ajattelin, että oli juoman kahvia tähän ja ajattelin, että pikku nälkä oli, että jos otan pari juustohampurilaista ja sitten muokkaa vaan sitä tilasta niin, että siihen ei tule pihvi allekaan, niin periaatteessa tulee sämpyläteltä ja siellä nyt välissä on semmonen niinku kiva pikku suolainen naposteltava, niin vittu mä en tiedä mitä mä oon taas tilannut, kun täällä on kaksi tällaista laatikollista nyt, missä on käytännössä pihviä juusto, mutta sämpylä puuttuu täältä. Mä yritin kuitenkin. Yritin tilata juustohampurilaisen ilman pihviä, mutta epäonnistuin. Epäonnistuin rajusti. Joo, nyt olisi tilanne se, että pitäisi löytää pakkausmateriaalia tuon pyörän pakkaamiseen. Ilmeisesti pahvilaatikko olisi hyvä ja varma, mutta mä ajattelin, että jos mä kokeilisin sellaista tuorekelmupakkausjuttua, että jos sen vaan saa pienemmäksi, se nyt varmaan on siellä pointti siinä hommassa, että se olisi mahdollisimman pieni paketti siellä bussissa, että se ei vie siellä tilaa. Tuskin ne sitä vaatii, että se nyt pitäisi jossain kovassa paketissa olla. Niin ajattelin, että jos kokeilisi sellaista kokeilisi tällaista. Hyviduuti. Onkaan tää? No mun tää vähän tutkittua paremmin, ettei tule taas tehtyä virheitä, mutta jos mä vaan käärin sen tuohon muoviin, niin se voisi olla ihan toimiva kuitenkin. Joo, taas menossa tulla väärä, mutta tää on tuorekelmua. Tuoli sitä alumiinifolioa, niin se ei välttämättä ole se hyvä. Mut tällä mennään joo. Samis India House. No niin. Samikin tosiaan illasta vielä tuli tänne ja majoituksessa on tullut työ ja suunnitelmat on edennyt siihen pisteeseen, että ensi yönä kello 1 lähdetään bussilla Las Vegasiin.
Mikäs fiilikset Las Vegasista? No, vähän isolle kirkolle kahtelemaan meininki. Joo, nyt on pyöritty täällä pikkukylissä, niin käydään nyt, kun täällä kertaa ollaan, niin käydään vähän isommassa kylässä. Ja mikäs parempi kuin Las Vegas? Loputkin rahat käydään sitten häviämässä. Hävitään kaikki loputkin rahat. Periaatteessa mahdollisuus siinä on saada vaikka reissumaksuunkin, jos oikein hyvät sekä käy, jos kasinolle vähän menee pistämään rahaa. Totas vähän Samin pyörää laittamaan iskuun taas. Ja mielenkiintoisia piikkejä oli. Jotakin kaktuksen piikkejä nämä on, mutta tällaisia. Tällaisia oli sulla oli useampi näitä renkaassa. Pari. Tää on joku pieni rautanaula. Nyt soksentaa itkua tuohon koko lattiamatoluksi. Ei oo mitään. Joo, ei mitään, laittaa vähän paikkoja siihen ja saadaan ilma pysymään siellä. No niin, nyt ollaan bussissa. Lähdettiin kohti Las Vegasia ja kello on nyt vähän yli 12 yöllä ja tää kestää nyt aika pitkään tää matka. Se on 18 tuntia, mutta pääsemme käymään Vegasissa. Mutta ihan pakko sanoa, että vitun hämmentävää juttua taas. Tää on vieruskaveri. Se päättää nyt kuunnella jotakin Jumalan palvelusta täällä vittu 5 yöllä bussissa. Kaiuttimesta. Onko tämä tosissaan? Onko tämä mies tosissaan? Tää on oikeesti. Siinä on taksi. Taksi, millä ei oo kuljettaja ollenkaan. Ei oo kuski. Jes, ja Phoenixissa bussin vaihto. 3 tuntia oli aikaa. Odotella vaan ja nyt sitten Las Vegasiin. Tää on pitkä matka, se kestää pitkän aikaa. 5:30 se taisi olla. Kello on nyt 8:30. Tuolla on pitkä reissu. Joku paikka ennen Las Vegasia. 42 astetta on lämmintä. Siellä tarkenee. Ei hengityshöyryä eikä sormenpäitä palelu kyllä paljon. Vielä pari tuntia Las Vegas. Nyt ei oo enää pitkä matka. Varmaan joku 50 kilsaa enää Las Vegasiin. On ollut kyllä pitkä matka tääkin. Kello on nyt 6. 6 me lähdettiin yöllä 1. Mä oon tullut istuttua, mutta hyvin on kyllä saanut nukuttuakin, ettei ihan mennyt silleen joutuisasti matkaa ja vähän maisemmin katsotaan, vaikka tällaistähän tää nyt on. Las Vegas. Miltä Sami tuntuu tällainen maltillinen vähän vajaa 50 astetta lämmintä? Joku 47 tai jotakin. Kyllä saunassa on. Joo, on vähän lämpöinen. Mut pyörä tuli kivasti tuolla muoviin pakattunakin, eikä ollut mitään ongelmaa. Vitun ärsyttävä ongelma nyt vaan on se, että mä jätin mun kypärän ja aurinkolasit toiseen bussiin. Joka harmittaa mua tähän perkeleen paljon suoraan sanottuna, koska mä tiedän, että mä luultavasti en tuu ikinä saamaan nyt takaisin. Harmittaa niin pirusti. Mut tosiaan nyt pyörät kasaan ja eteenpäin. Täällä on oikeasti 47 on lämmin. Tuntuu lämpöiseltä. No, eiköhän tää tästä. Kasinoilla on kuitenkin ilmastointi, ei haittaa.